me lähdetään treffeille. Tänään lähdetään yöelämään. Oletko valmis diskoille? Joo. Disko. Mä kysyin noilta äijältä, onko näin essoja tossa, niin vedetään yhdet semmoset naamaa ja annetaan musiikin viedä. Tää. Kaikki muut on bilettämässä, mutta se vanha pappa menossa kotia kiltisti vesipullojen kanssa. Mä oon päättänyt, että mä kannan tän koko matkan yhdessä kädessä. Mä oon päättänyt sen. Et sä et vaihda kättä? Mä en vaihda kättä. Niin, saman tien tää paino. Tuo kaupassa jo. Mä päätin, että mä en vaihda kättä. Haluatko sä mä kannan sitä? Ei. Vieläkin kantaa. Mä yritin sanoa silleen, että vaihda kättä. Ei. Ei suostu. Oh my fucking god. Vielä olisi vähän matkaa hotellille. Huomenna ostetaan 2 tollasta, niin se tasapainottaa, kun sä saat molemmille käsille. Vähemmän, kun tekee tästä haasteen. Noniin. Siinä. Idiootti. I think they're God. Him on this Halloween thing, why can't you just let it go? Because it's my house, okay? He doesn't respect that. Kuuleks sä? Mm. Tuolla biletetään. Koht mäkin lähden bilettää. Nuoret bilettää tuolla ja me katsotaan täällä King of Queensia. Me muuten tehdään tätä joka kerta, kun me ollaan lomalla. Niin tehdäänkin. Valilla me tehtiin tätä kaikista eniten. Mä en tullut täällä. I get it, cold shoulder, okay? Look, I feel bad. I'm sorry I made you have a heart thing. I'm sorry. Arthur, I'm apologizing to you. That's it, so you know, you gotta admit, you went a little insane over some Halloween decorations and alright. You just can't keep doing things like, would you stop, can you please stop moving? I'm... Mikey. Cause I wear speedos and da na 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 my libido. Speedo. Kyllä speedoista tulee vähän pornompi olo kuin normaalisti. No, mutta et sä näytä pornomalta. En mä sitä sanonutkaan. Sanoin, että olo on pornompi. No niin. Me lähdetään nyt lenkille, kun nämä muut laiskat jää tänne. Mä oon fiilistelen. Get fit, stay fit. Vähän power walkie, you know? Sä lähdet vielä uimaan johonkin mereen. Mä en oo tosiaan menossa sinne. Sä oot ihan varmasti tullut. Mä en oo menossa. Ihan varmasti tullut. Okei, okay. No niin. Katsotaan. No niin. Katsotaan. No niin. Let's go. Siistiä tää juokseminen, kun eilisesti sattu ihan törkeästi jalkoihin. Tonne mä haluaisin mennä kiipeilemään. Mut... Mä en lähde. Alona ei lähde. Se ei suostu. Mä tiedän, että Alina lähtis. Alina lähtis varmasti. Okei. Okay. Ei varovaisesti nyt tuolla. Herra Jumala. Extreme. Nyt varovaisesti. Ketterä kuin norsun poikana. Mistä sä meinaat lähteä uimaan? Tässä. Ja uida minne? Tonne noin, koko rantaa pitkin tonne. Okei. Niinku... Mä en tiedä mistä sä sitten oot. Jos mä lähden kotia, kukaan ei tiedä sua täällä. Kukaan ei tiedä mistä sä oot.
Ja sitten jos sulle sattuu jotain, niin sitten mistä mä tuun hakemaan sua? Ei mulle sattuu. Ihan oikeesti. Miksi sä voi olla niinku normaalit ihmiset ja pulahtaa vaan tuossa vedessä ja vittu antaa olla? Ja... Koska sä et tykkäis musta. Anta yks. Laita toi. Mut ei oikeesti. Pulahda, mä voin tässä katsella vähän aikaa. Ja sitten tota... En mä rupee nyt normalisoitumaan. Tuu sinne altaaseen uimaan. En mä rupee normalisoitumaan. Ei kun siellä ei saa uimaa. Saa siellä uimaa. Ei siellä saa. Omalla vastaan. Alana oli sitä mieltä, että tää kyltti tässä tarkoittaa, että ei saa uida. No varmaan se voi sitäkin tarkoittaa, joo, mutta... Sanoin, että mä en saa mennä uimaan. Ei siihen voi sanoa mitään. Jos muija sanoo, että älä mene uimaan, niin sitten ei mennä uimaan. Ei. Ei, yhdet puheet. Sä sanoit eilen, että ei saa. Noniin, tosta noin. Okei, hei. Jos ei mua näy... Niin mitä? Mä tuun tänne ja haveilen sut ja... Kun mä oon jommalla kummalla paatilla siellä. Jommalla kummalla paatilla. Ai Miki. Mulla on speedot täällä alla. Mä en tiedä. Mä voin jäädä tänne venaan. Ai näin tekee. Niin. Sä voit uida vähän pitempäänkin. Mä venailen täällä. Ei hätää. Mä en siitä ole täällä. Maisemia kuvaan. Toi on kirkasta toi vesi tossa. No niin, hyvästi. Aika kylmä. Onko kylmä? Vähän. No ei. Lähdetään. Ootko sä valmis? Voitaisko me vähän? Ei kun me lähdetään nyt altaalle. Nyt, rakas. Ihan sä vähän. Sait jo tahtos läpi, kun sä sait uida. Ai mä sain jo tahtos. Sä sait tahtos. Okei. Okay. Sä uit pidemmän. Okei, okay, ymmärrät sä. Sä sait jo tahtos läpi. Sä pääsit uimaan. Okei, okay, nyt sun pitää ymmärtää, että tänään... Sä oot hullu. Sä oot saanut sen, mitä sä tarvit. Sä pääsit uimaan, sä sait valita, you know, uinti tai tämä, niin... Koita nyt vaan siinä sitten. Tyhmä, oikeesti. Pitää. Kojut sisällä. Jokainen mies juttelee kikkelilleen. Niin, hän ne vissiin juttelee. Niin me ei jutella meidän. Se olisikin hauskaa. No, olisiko se aseto täysin? No niin, lissu. Lissulla päässy vä... Sä oot ollut. No niin, lissu. Sä pääsit tänään uimaan. Tänään sä et nyt saa enää sitä, mitä sä haluut. Sä sait valita. Me puhutaan yleensä sillä tavalla, että no niin. Tänään sä et tee yhtään mitään. Sä pidät jalat ristissä, koska nää on vasta toiset treffit. Mä en seivaa. No siis mä en todellakaan seivaa sua tänään, koska sä et todellakaan oo tekemässä yhtään mitään. No, sit me kuitenkin seivotaan. No mutta sä et silti tee mitään. Tää on vaan sen takia, että jos sä vahingossa saatat niin kun nukkua sen vieressä, niin ettei se vaan näe mitään. Mutta ei todellakaan oo tekemässä yhtään mitään. Sellainen on meidän keskustelu. Tässä on päivä oltu uima-altaalla, treenottu, tehtiin vähän töitä ja nyt toi yksi on kinunnut, että me tehtäisiin jotain ekstrimeä ja ainut mihin mä nyt suostun on joko suppailu tai sitten kajakki. Mä en ehkä ihan laittaisi niitä ekstrimeä kategoriaa, mutta... No, mä laittaisin. On vähän niinku, että soutuveneily olisi ekstrimeä. No. No, tiedätkö mitä, sun kanssa kaikki on ekstrimejä, koska sä oot aina semmonen, että joo, minä
minä osaan, kyllä minä osaan. Ja sitten sä tuut ja kaikki menee ihan päin persettä. Alfat on aina sitä mieltä, että ne osaa kaikki. Nimenomaan. Nimenomaan. Ja sitten kun jotain sattuu, että se mekkään niin pitäisi, niin sitten on sulla... Sitten ollaan vaan niin leukapystössä, että no, tässä kävi näin. Tässä kävi näin. Vittu, tässä kävi näin. Missä se on se? En mä tiedä, missä se on. Sillä tuli. Mä annoin sen sulle. Joka kerta. Tää on joka kerta, kun me lähdetään. Hei, se on täällä. Mä löysin sen. Every single time, kun me poistutaan täällä. Kun sä oot jättänyt nää taas tänne. Please, voisit sä vähän laittaa perässä sitä. Kaikki jätetään. Arttu sanoi mulle, kun me lähdettiin tänne kajakille, että siellä saa sitten samalla sellaisen pussin, mihin voi laittaa kaikki kamat, ettei niin kuin ne kastu. Ja mä kuvittelin sellaista pussia, mitä annetaan, kun tiedätkö se Alaston saari sarja, niin kato minkälainen pussi me saatiin. Säästettiin 10. Okei. Okay. Mihin sä luulet, että mä heitän tämän kameran? Sinne. Okei. Okay. No. Kyllä tää nyt kestää sen. Kamera. Ei me kipata. Ei niin. Mut tässä on tonnin kamera ja sellaista matskua täällä, että huhkuu. No, jätetäänkö? No todellakin jätetään. Ei tullut kauppoja tossa. Halvalla ei saa hyvän. Ei näköjään. Sieltä saa sellaiset water sealed bags. Näytä vähän sitä water sealed bag. Ollaan vittu 2017 ja tässä on meillä water sealed bag. Hei, mietin nyt. No, ja Arttu oli ihan kympillä menossa, joo. Voit sä laittaa tämän päälle? No en mä oo laittamassa sitä päälleni. Pistä se sun päähän ja tukeudutaan. Ja mä tiedän, että nyt sä tarkoitat tuota. Sä et edes laske leikkiä. En niin. Water sealed bag. Daniel laittoi mulle viestiä, että lopeta vitsin tissiä kuvailu. Mä olin laittanut tänään snappia, että nyt ne videot on julkaistu, kun me maattiin tuolla rannalla. Niin kato, minkälaisen videon se mulle lähetti. Joo, siis enää on 5 tietysti. Äiti se poika osaa näköjään ton Snapchatin, että miten se miten ne kuvat tai miten noi videot laitetaan sinne, että niin osaa tykkäyksiä. Ensinnäkin mä en todellakaan tehnyt sitä sen takia. Okei. Mr. Nyman saa kävellä Bitch. Täällä vittu ilman paitaa, mutta mulla please. On bikinit päällä, niin mä en saa olla. Kato, just tällaista. Joo. Tätä mä just tarkoitan. Sä saat tehdä mitä vaan, mutta auta armia, jos mulla näkyy tissivako, niin se ihan hirveetä. Eikö oo? Sille haetaan tykkäyksiä. Mä haistan paskaa. Okei. Okei. Sä oot siis tosissaan jättämässä tollasen. Mä oon todellakin jättämässä tän tollaan. Ja jos et sä haluu lähteä mun kanssa, niin mä oon ihan varma, että tuolla on joku, joka lähtis mielellään mun kanssa. Okei. No. Joo, varmaan joku, jolla on vähän cheapimpi maku. Polii vähän. Okay. Vähän polien kohta. Niin mäkin. Tyymä. Miksi et sä voi antaa mun ikinä tehdä mitään tosissaan? Sun pitää aina tulla tilaan kaikki. Onks sä valmis lähteä treffeille? Lähetään sinne nuorisodiskoon. Meidän pitää vähän olla ekstrimejä. Mennään nyt äkkiä ennen kuin me rupee väsyttää. Kello on jo 7. Herra Jumala. Ollaan oikeesti vanhoja. 3 tunnin päästä me ollaan sängyssä. Kaikista vanhimpia siellä. Are you ready? Oliko sulla niitä topstikkuja? On. Mitä sä niillä haluat tehdä?
putsata perseen. Mä yleensä topstikuilla vedän sen ihan niinku, silloin kun mä haluan sen tosi puhtaaksi. Mä en tiedä löytyykö mulla yhtään puhdas. No eihän toi se tukkakaan puhdas, niin mitä väliä? Tossa on tollanen, jossa on yksi pää puhdas. Vähän käytetty. No niin. Yi vitsi, tää on märkä. Tyyä. No niin. Mä oon lomalla, lähdin yksin tänne Kroatiaan lomailee, ottaa iisisti ja sit altaalta tämmönen daami ongas mut ja pyys mua lähteä sen kanssa vähän hengailee, kattoo kaupunkia, kun sekin oli mukamas yksin täällä, niin no, mä sitten lähin. Ei mulla ollut muutakaan tekemistä, niin tässä se ei puhu suomea ollenkaan, että älkää ihmettä. Ei, hyvää päivää. Mä voin sanoa, että musta tuntuu, että me ollaan niinku jonkun vanhempia täällä. Tiedätkö, sellainen vanhempain iltaa pitämässä. Katsoo, että meidän lapset ei niinku käyttäydy huonosti. Mä oon ihan sinut näin kanssa. En mä tiedä mikä kriisi tolla. Mä oon ihan... Täällä mä oon. Ei. Ibiza 2017. Now we eat. Bon appetit. Mä kysyn Alonalta tossa joku 3 tuntia sitten, että sano mulle sitten, kun tulee vastaan semmonen mies, kuka olisi niinku semmonen, että tekis mieleen niinku, you know. Tän 3 tunnin aikana on tullut yksi joka kelpaisi. Mulla ei ole vielä tullut yhtään. Niin yhtään miestä. Teille se on helpompaa, kun te ette tarvitse... Siis on kuuntele, anna mä nyt selitän tän. Meillähän kelpaa selvinpäin 99% naisista. Thank you. Et on livet. 3 kaljan jälkeen kelpaa 100%. Et siinä mielessä onhan tää vähän helpompaa tää meille miehet. Mut kun meille taas ei kelpaa ajan kokoa. Saattaa olla muuten hyvää, mut sit sulla on vääränlaiset kengät. Tai täällä lyhyet shortsit. Ne on ihan hirveen lyhyitä. Pari on ollut sellaista, joo, toi näyttää ihan hyvältä. Sit tulee lähemmäs, sit sillä on lyhyemmät shortsit kuin mulla. Ei pysty. Meille se ei oo niin helppoa. Mut mä yritän etsiä vielä. Mä en oo vielä muistanut kattoo kenkiä. Talo tarjos meille tällaiset. Sokerilitku. Mitäköhän toi oli? Joo, nyt me vaihdettiin niin päin, että nyt mun pitää valita Alonalle joku mies. Mä sanoin, että vittu mä löydän se 10 minuutissa. Ei löytänyt. En oo vielä löytänyt. Mennyt jo 30 minuuttia. Mut ton kriteerit on aika kovat. Ei löydy. Liian aikaisin. Kello on 11 ja tämä meni kiinni. Hei. Just kun meillä alkoi niinku... Halikos oli toisi. No niin, tultiin vaihtaa vaatteita, kun tonne ei saa lähteä liian paljastavissa tonne kaupungille. Ei, sinne ei saa mennä pikineissä. Niin. Ei pikinin yläosassa eikä pikineissä.
So I changed. Tää oli menossa bikinin alaosassa. No enhän ollut. Wow. Mulla oli bikinin yläosa ja housut, mikä olisi mennyt melkein paidasta, mutta piti vaihtaa. No niin. Sä kävit räjäyttää ton vitutesta. Pankin. Täällä haisee niin pahalle, että... Miten sä voit näyttää noin hyvältä ja haistaa noin vitun pahalta? You got the jackpot. Ja dagen efter Alona. Onks sun se portti? Mistä mä sen sulle annan? Ruvettiin petaan sänkyä. Katoppa tasku suviksessa. Ihan huvikseni kato. Mitä voi joka kerta, joka ikinen kerta? Onks se kädessä sulle? Eikö se oli tossa? No se oli toisin päin, et se näkyy vaan valkoinen. Sermukirjoja. Ha? Onko hermokirjaa? Ei. Alona on ollut vähän bilettää eilen, ettei ikinä arvaa. Se tuli kotiin joskus 3-4 aikaa yöllä ja se oli ihan märkä. Se oli ollut skinny dickin. Se oli ollut tossa altaalla. Kerrotko nyt koko totuuden? Me oltiin, enkä minä ollut. Ja sinä yllytit. Vitsi, ton toki mä ikinä ei pitäisi juoda, koska sä teet tommosia tyhmiä juttuja, niin sä et selvinpäin ikinä tekis. Tiedät tasan tarkkaan. No joo, en selvinpäin, en yleensä mene 3-4 aikaa tonne altaalle ja vedä itteni alasti ja mene uimaan. Ei silti, ettenkö vois tehdä sitä, mutta 3-4 aikaa yöllä tykkään nukkua. Eilinen kun me tultiin tohon altaalle, me oltiin varattu paikat tosta aikaisemmin päivällä tosta altaalta. Ja sit sen jälkeen kun me oltiin varattu paikat, niin siinä oli tullut kaksi semmoista nuorta daamia. Ne viereen. Ei ne itsensä oli siinä jo. No oli jo, kun mä laitoin ne paikat siihen. Ai jaa. No, anyway. Ja mitenköhän mä nyt kuvailisin niitä, jos... Nuoria. Nuodokkaita. Jos mä olisin kattonut, niin olisin ehkä huomannut, että ne on muodokkaita. Mä tulin siihen, tultiin alodokas siihen altaalle ja mä rupesin laittaa tota noin niin... Kerron nopeammin. Sä oot niin hidas kertoa. No, miksi et sä kerro sit, jos sä osaat kertoa? No niin, kerron nyt. Kun jännittää niin paljon, niin ei jaksa odottaa. Laittelin pyyhettäni siihen ja Alona ampuu siihen viereen. Joo, älä unta nää. Sä et oo menossa noitten viereen. Sä menet tälle toiselle puolelle. Ja sen toisella puolella oli semmonen vanha, lihava, karvanen mies. Sä sait mennä sille puolelle. Mä ajat selvä. Mä sanoin sulle, että luuleks, että mä oon noin tyhmä. Mut joo. Näitä on paljon asioita, jotka menee vähän niinku ohi tässä. Herranjumala, tässä on kaikki ikkunat tohon altaalle ja käydään vähän skinny dippingin. Käydään vähän. Mennään nyt. Mä olin menossa mekko päällä ja sä olit, että mekko päällä voi mennä. Mä sain yllytettyä sut. Onko voitu? Lähdetäänkö jahtipileisiin. Arttua vähän kiinnostaisi nuorten jahtipileet. Siis mua kiinnostaa niin ihan vaan sen takia, koska meille sanottiin, että ne on semmoset bileet, minne ei saa ottaa kameraa eikä kännyköitä. Ja mun tuli heti semmoinen, että aha! My kind of party. Underground meininki. Meille tultiin antaa rannekkeet, että me päästäisiin yökerhoon. Ei me olla vielä hei niin vanhoja oikeesti. Ei. Ja multa tultiin ostaa huumeita. Tutustuttiin johonkin itävaltalaisiin. Sveitsiläisiin. Potato. No, naapurimaita mä tiedän. Mut se on vähän niinku sanoisin, että tutustuttiin norjalaisiin, jos ne on ruotsalaisia. Tai mieti, kun joku sanois meistä, että me tutustuttiin noihin ruotsalaisiin. Vähän nousis karvat pystyyn.
Switzerland, en mä muistanut, että kumpi se oli. Kumpi se oli? Sveitsi. Sveitsi. Svi. Lopetan. Mikä ei voi päätellä. Joo, vähän niinku sä aina päättelet. Mikä on sitten Itävalta? Austria. No. Päättele. Os. Ita. No nyt mun valkoinen paita on ihan huulipunassa. Semmoset naiset tuli laittaa mulle semmosen neoväristä huulipunaa tänne. Jotain maaliin. Mä loistin siellä bileistä. Toi oli neon. Mut sitten kun me mentiin tonne Skinny Dippiin, niin otin sen mekon pois ja se oli mulla aivan siinä huulipunassa. Ja sitten mä laitoin sun paidan päälle, niin se oli aivan siinä huulipunassa. Niin, siis tää allasepisodi oli... Me tultiin tänne hotellille. Ja. Anteeksi, ettei tää nyt käy niin nopealla tää prosessori. Tultiin tänne hotellille ja me maattiin tuossa altaan reunalla vähän aikaa. Sitten mä sanoin Alonalle, että nyt mennään Skinny Dippiin. Me oltiin vähän luovimaan, kun tää kaveri semmonen vartija käveli täällä. Kyttäs tonne koko ajan, ettei kukaan mene uimaan, niin me oltiin odottaa vähän aikaa. Sit se menee tonne piiloon ja sitten päästään. Mut sit toi otti mun... Kun se ei saanut mekkoonsa päälle, niin se otti mun valkoisen paidan. No mitä sä olisit halunnut? Ihan viti valkoisen. Mitä sä olisit halunnut, mä en tehnyt? Juos sun alasti tänne. Tyylikkään. Voi maailmassa painan. Ei ole valkoisia paitoja, joo. Kauluspaitoja. Ei joo, löydä ei, mistään. Joo. My bad. Voi otti mun paidan päällensä. Niin arva, onko ne neonit nyt levinnyt sinne mun paitaan? Terve. Se on sun valkoinen kauluspaita, kun niitä ei ota mistään. Ei mistään, siis mä ymmärrän. Millä todennäköisesti meillä ei just ole tässä suolaa? Voinko mä hakea sen? Voit. Voi. Voi vitsi. Sä nouset kuitenkin. Jos mies tekis noin naiselle, ojentais kahvikupin näin, niin kaikki kattois niitä. Voi tota naista, voi tota raukkaa naista. Mut kun nainen tekee noin miehelle, niin kaikki jättää. Yeah, go girl! Näytä sille. Näytä sille. Jos mies... Noin se kuuluu mies... Aivan oikein. Harrastaa seksiä 10 naisen kanssa kuukauden aikana, niin kaikki on sulla, että on kova äijä. Jos nainen tekee saman, niin se on tuhja huora. Elämä ei ole reilua, rakas. Ei ole meillekään. Eli tarkoittaa tää kahvikuppi nyt sitä, että... Mulla on joku freebie tässä 10. Kyllä. Okei. Okay. Mä oon niin rakastunut sun. Tiesitkö sinne? Hieno. Oikeesti. Koska mä haen sulle kahvia mukisematta. Koska huomaa muu mies ei kestäis mä. Ei varmaan. Ja sit koska sä oot ihanan näkönen. Mulle vähän kirveellä veistetyt kasvot. Vähän sinne päin. Vähän sinne päin luodut. Nyt mä tiedän, miksi sä eilen näytit mun mielestä niin tosi hyvän näköiseltä. Koska mä olin kännissä. Se on se sama syy, että miksi mun rupes loppuiltaan kohden löytyy enemmän niitä pokia sulle. Mäkin olin kännissä. Oli muuten vaikeeta sulle kumppanin löytäminen. No se on!
Ei se on oikeasti helppoa. Siis mitä näyttää vähän? Meille miehillehän se riittää, että on niinku yksi kolmesta on ok. Eli joko naamatista tai perse on ok. Ja huomakkaa ok tarkoittaa sitä, että ei as in, ei ihan hirveä. Ja silloin pystyy jo suoriutumaan. As in, ei vitsi. Mut huom. Meille naisillehan on enemmän tärkeää persoona kuin ulkonäkö. Nyt eilen puhuttiin niinku simply niinku, että kenen kanssa voisit viettää yhden yön niin, että sä et ikinä enää näe sitä, niin silloin on eri asia. Mutta sitten kun tutustutaan ihmiseen, tulee persona esiin, niin silloin sen ei tarvi olla enää niin täydellinen. Persona vai ulkona? Persona, eikö ulkona? Mikä? Mutta mä en puhu sinusta. Sun ulkonäkö on täydellinen. Sulla oli vaan tosi rumat kengät. Mutta tiedätkö mitä mä ajattelin sun kanssa silloin? Mä että ei se mitään, mä voin vaihtaa ne. Mä tein sun kanssa kompromissi. Sä et tykännyt mun kengästä. En todellakaan. No. Sä olit kuulta täydellinen mä alusta. Mä ajattelin, että ei, tossa ei oo mitään mitä mä vaihtaisin. Mitä vaihtaisit? En mitään. Mitä vaihtaisit? En mitään kuulta. Ikinä. Alusta saakka sä oot ollut täydellinen. Mä en vaihtaisi yhtään mitään. Okei, no niin, kerro vaan. Mulla on lista tuolla ylhäällä. Tuolla olis tuolla altaalla vielä noitten tyttöjen vieressä olis tilaa. Mennäänkö? Meillä on näköjään uudet piksut tänään. Oppa sä ollut tarkka. Joko sä mietit? Mitä? Mitä sä musta? Miksi sä toit mulle tämmöset? Mitä herra ois halunnut? En tätä ainakaan. I'm waiting. Jaa, siinä. No mä mietin, että eikö sulla vittu muita vaatteita ole kuin ne samat aina? Häh? Ne samat mustat. Mitä sä puhut? Ai se mitä sä musta muuttasit? Eikö silloin? Silloin? Mitkä samat? Musta lenkki siitä, musta paita. Okay. Ei sun tarvi olla täydellinen. Täydellisyys on illuusio. Ja, ei oo. Siis sä oot täydellinen juuri tommosena kuin sä oot. En tiedä, pitäisikö mun niinku itkeä lyödä vai raivata vai miten tehdä sulle. Mä luulin, että sä oot semmonen köyhä palomies, kun sä tulit semmosella sinisellä vanhalla Volvolla. Semmonen oikein vanha. Eikö se ollut Volvo? Ei ollut. Mikä se oli? En mä muista, mikä oli se. Sillä oli oma auto korjauksessa ja se tuli semmosella niinku 70-luvun ruosteisella. Mä olin sellainen, että ei helvetti, se on rumat kengät ja se on köyhä. Mä ajattelin, että no ei se mitään. Sun karisma oli jo saanut. Ehkä se on mukava. Niin, ei, kun mä tiesin jo, että sä olit. Me oltiin oltu justiin siellä treffeillä, niin sen jälkeen me tavattiin siellä kahvilassa. Ja sitten kun me oltiin istuttu siellä 3 tuntia, niin mä olin jo ihan head over heels. Ja sitten kun sä saatoit mut autolla ja siinä oli sun auto ja mä katsoin sitä, että tosissaan. Mut sit mä ajattelin, mä ajan kotiin, että no ei mitään, ne kengät voi vaihtaa ja jos se on köyhä, niin ei se mitään. Kyllä mä
tykkään siitä silti. Hei, jokainen mies on pystyy iskeen naisen hienolla autolla. Pyritäpä tehdä se paskalla autolla. Se siis ihan todella paskalla autolla. Niin, se oli todella paska auto. Se oli aivan hirveä. Se oli niinku niin hirveä, että vähän niinku jo itteekin vähän hirveä. Se ei ollut mikään semmonen niinku tavallinen perheauto tai niinku näin. Vaan siis se oli semmonen vanha, ruosteinen, ehkä törkeen ruma. Mut sit mä olin niinku, että ei voi mitään. Se nyt on. Se oli semmonen 90-luvun siviilikin auto. Kyllä, just tämmönen. Niin mieti, miten paljon mä sun tykästin. Mut se oli tää. Mä kerron, se oli tää. Me sinne päin. Kun me nähtiin siellä kahvilassa, kun me mentiin treffeille. Sä istuit siellä jo. Sitten mä istuin alas. Ensimmäisenä mitä sä teit, niin sä otit kiinni niistä. Mä en yllättänyt. Mun tuolin reunasta. Ja vedit mut niin kuin lähemmäs sun tuolia. Siinä vaiheessa mä olin, että okei, tää oli tästä. Aika helppo. Joo. Helppo poka. Ei tarvinnut kun käyttää semmoista luolamiestä, että ei mä kuus tänne, baby. Toimi. Toi yksi. Hiero öljyä tuolla itteensä sillä. Sä oot puoli tuntia hieronnut sitä rintaa siinä. Tiedätkö mitä? No. Tiedätkö mitä tää tuoksuu? No. Pride kulkueella. Banana boat. Kokoksen ja banaanin. Rumasti sanottu. Pyydän anteeksi. No voi niinku... Huom, meillä ei ole mitään homoja vastaan. Meillä on myös homoystäviä ja näin päin pois. It's simply joke. Ei lähdetty jahdille. Ehkä parempi näin. Meillä on huomenna aamulla aikainen lähtö, niin... Ei vitti ottaa riskejä. Mä veikkaan, että jos me oltais lähdetty sinne villiintymään, niin huomenna olisi ollut aavistuksen verran vaikea. Mutta eilen kun me ei myöskään päästy tonne... Mikä se on? Kanoteilla soutelee, niin... Kajahti, mikä se on? Kajahti. Last day. Tällaisella pitäisi sitten lähteä ton kanssa. Osaatko sä mennä tällä? Totta kai mä osaan. Totta kai sä osaat. Sä osaat kaiken. No niin, lähdettiin Allunkaan tämmöselle rentouttavalle krapulapäivän melontaretkelle. Ja oltiin menossa tonne, mutta käännyttiin nyt sitten takas tonne vähän rannempaa. Mites Alona menee? Voi helvetti, ymmärräks sä? Ei tämmöisellä voi olla täällä. Keskellä vittu merta. Kato, normaalit ihmiset on tollasilla ja tollasilla ja tollasilla. Voi vittu. Kato. Niin, sä tuot mut tänne tämmöisellä, mikä tää on? Kylpyammelle luo. Tämmöisellä vittu muovisella. Oh my god, kato toi vittu Kuulelkaa, kun toi melkein itkee. Mä en näe, kun mulla tulee kyyneleitä vittu koko ajan. Toi on ihan kato. Tommonen. Kuvaa tota vittu titaniikia. Ei, lähetään vittu. Vittu toi on hullu. Toi on niin hullu emme. Sä oot oikeesti hullu, kun sä tuot mut tänne. Mä ajattelin vielä, että ollaan koko päivä. Puoli tuntia mennyt. No se... Ei, 20 minuuttia. Hyvin menee. Oikeesti mua oksentaa. No niin, Alona, selvittiin meriseikkailusta. Se meni hieno. Oli kyllä kova. Ihan oikeesti, Arttu. You should film her while she's being scared. He did. I did. I have... Isoja aaltoja. Joo, isoja aaltoja. Tuolla oli. Ihan pläkä. Joo, isoja aaltoja. Näinkin pelottava vehje. Tämmönen. Tää on kumia. Mitä muovia? Tää on muovia. Ymmärräksä? Sä viet mun tommosella muovi vitu härpäkkeellä. Mitä sä olisit halunnut, että se olisi? Tommonen
aivan. Okei, se on lasikuitua. Okei. Ai ai. Hyvä. Mitäkö? Kuitenkin oot pettänyt, kun mä en uskaltanut lähteä sinne. Tässä on paljon muuta hyvää. Mikä oli se toinen juttu, mitä sä halusit tehdä? Kiivetä Mount Everestille. En mä Mount Everestille. No. Mount Blancille. Joo, haluatko sä mut mukaan? Mä veikkaan, että parempi, että jätetään sut ihan sinne laaksoon. Olisi tähän vähän töitä välillä. Mä en oikein jaksa maata tuossa auringossa. No totta kai mä haluun maata sun kanssa siellä. Viimeinen päivä. Mä haluun maata sun kanssa. Sä olisit voinut olla kajakilla tuolla koko päivän. Mut nyt pitää tehdä töitä. Tätä mä just tarkoitan, sä oot pettynyt. Ei, mä vaan tarvii jotain tekemistä. Kato noita tuota. Mä oikeesti tiedän, että sä oot pettynyt. Mitä sä nyt haluat tehdä? Haluatko sä mennä hyppään jonkun vitu bensihyppiin? Laskuvarjo? En mä oo pettynyt. Oothan sä. En. Sä oot. Käydään ostaa sulle karvoa. Vitsit, että me tykätään näistä aikaisista aamuista. Kello on 7. Meidän pitäisi kävellä tonne laivalle, jolle meillä ei ole lippua. Mutta tämä hotellin työntekijä sanoi, että tulkaa vaan, että hän saa teille hommattua lipun. Black money. Black money. Black money. Laiva oli täynnä. Mentiin eilen ostaa lippuja, niin se oli täynnä. Koko päivältä me oltiin sillä lailla, että jes. Joo, tällainen reissu tällä kertaa. Katsotaan nyt vielä, miten tuo kotimatka sujuu. Ei ihan vielä hyvästellä. Meillä on kajakki. Meillä me melotaan tonne splittiin. Hei. Tämä on elämäni paras aamu. Oikeesti. Kyllä tää maistuu kyllä aika hyvältä tässä. Pakko sanoa. Ei mitään, lähdettiin tämmösen 4 päivän reissulle, niin yksi niistä, eikö 5 päivän reissulle. Yksi niistä päivistä, niin meni sitten täysin. Uhaltavoista tuohon matkustamiseen. Me lähdettiin 7 aamulla. Kello on nyt 7 illalla. Me ollaan kotona 10 aikaa. Sille. Reissu alla. Reissu. Oikee traveler. Anteeksi, jos mä en nyt halua niinku ottaa sitä chanssiä, että jos nyt se hai tällä kertaa syö mut vai ei? Tästä ei nyt... Eihän tässä puhuttu nyt haista. No mistä sä puhut sitten? Puhuttiin siitä, että sulle se olisi varmaan parempi, että yksityisjetti tulisi hakemaan siitä meidän kotipihalla. Okei, miksi pitää olla niin kuin näin pitun ääripää, jos lento kestää 12 tuntia, 15 tuntia, niin miksi se toinen ääripää on sitten yksityisjetti? Eikö se voi olla vaikka suora lento? Sä oot aika ääripää. Miksi sä aina tällä kierrokset pohjaa? Sä sanoit, että mä oon ählämä. Niin. Tästä se päivä taas alkaa. Tervetuloa vaan arkeen.